Onko Kati? Ai toimittaja itse. Terve. Kuule, nyt minulla on yksi iso juttu. Ei, kun tämä on oikein jytkyjuttu. Siinä ne nyt ovat. Ideaparkin ensimmäiset yrittäjät. Hyvää päivää kansat jälleen. No niin, siinä ne nyt on. Ensimmäiset sopimukset. Ai jee. Kunilla, tuo sitä kahvia ja ne kuuluisat Kunilla mun. On tämä sen arvoin. Totta kai. Vielä näkyy tuossa kunnan piikissä olevan tillo. Tänä aamuna paiston niin ihan tuoreet munkit. Ai. Tätä tilaisuutta varten. Mutta tässä painaa ihan turha kiire päälle. Demokraattiset päätökset ja... Ei kuule nämä hommat istumalla parane. Oiva hukari aloittaa varmasti jo työt jo ensi viikolla ja Oivo ei sua suutu. Että se kunnan takaukset tälle Lenita Laurentsille. No siihen kyllä tarvitaan valtuuston päätös. Sitä ei tarvita. Minulla on yksityinen takaus. Riittävästi omaisuutta takuun panttina. Ai, ois kyllä mukava tietää. Se ei ole kunnan asia. Hyvä vaan, jotta kunta ei tarvitse turhaan rasittaa turhilla takaisin.